Moi, mun nimi on Juho. Tervetuloa Ranteessa kanavalle. Mua on jonkin aikaa kiinnostanut, minkälaatuisia kiinalaiset automaattikoneistolliset kellot ovat. Niitä kun saa välillä todella edullisesti internetistä. Nyt pari viikkoa sitten AliExpressissä oli kesäale, jolloin lähes kaikki tuotteet silloin alennuksessa, joten tästä innostuneena pistinkin kolmisen kelloa sieltä tilaukseen. Halvin automaattikoneistollinen kello oli 25 €, seuraava 35 € ja sitten yksi vajaan 60 € arvoinen kello. Tänään ensimmäinen kello näistä on saapunut, niin ajattelin tehdä lyhyen unboxing-videon. Katsotaan, minkälaista kellosta tulee kyse ja minkälaiset ensifiilikset siitä jäi. Vaihdetaan kuvakulmaa. No niin, eli tämä on nyt ensimmäinen AliExpressistä saapunut kello. Tämä oli 25 € Ostin-merkkinen kello. En tiedä, hieman epäselvästi jossain oli mainintaa Corbenista, osassa Ostinista. Kuitenkin kellotaulussa pitäisi lukea Ostin. Katsotaan. Tämä tuli tämmöisessä kuljetuspahvilaatikossa, jonka sisällä on näköjään vielä toinen vähän niin kuin lahjapakkaustyyppinen kotela. Nämä pehmusteita. Ei sen kummempaa käyttöohjetta eikä mitään. Ei tietenkään 25 € voi paljon odottaakaan. Kello ei ollut missään teippauksessa, niin kuin usein nähdään. Tulee pelkästään näin. Ostin-merkkinen kello. Tässä on nahkaranneke, nupukkinahkainen sveitä, Kenun letter, eli sitä halvinta mahdollista nahkaa, mitä voi vielä nahkaksi kertoa. Itse asiassa ihan yllättävän hyvän tuntuinen ranneke kuitenkin. Vähän paksunnettu tuolta alusta. Ei aivan sikaa jäykkä, kohtuu pehmonen ja yllättävän hyvän tuntuinen näin niin kuin parinkympin kello. Se mikä ei kameralle näy, niin tässä on tosi voimakas tämmöinen nahan käsittelyaineen tuoksu tässä nahassa. Varmaan saa tuulettaa jonkin aikaa, niin kuin tätä viittiä missään pitää, jos nyt tulee muutenkaan käytettyä. Okei, kello näyttäisi käyvä, eli ainakin siltä osin vaikuttaa hyvältä. Tämä on vähän tämmöinen Field Watch-tyylinen sportti Field Watch. Ei tämä oikein fliikerikään ole. Vähän sinnekin päin, sinnekin suuntaan. Visuaalista aspektia. Positiivisessa mielessä ei nyt ainakaan ihan suoraan ole mikään homage mistään olemassa olevista kellomallista, vaan on ihan oman tyylisensä. En nyt tiedä, onko ihan omaan käyttöön kyllä tyylillisesti istuva, mutta eihän sitä tiedä, katsotaan. Mitoiltaan tämä on 42 milliä halkaisijaltaan, 22 milliä lukiväli ja reilu 13 milliä paksuus. Lasi ei ole safiiria, vaan pelkkä akryylilasia. Aivan tasainen, ei ole mitään muotoiluja. Sileä muoto. Viimeistelyltään ei ole mitään erityisiä viimeistelyjä kyllä tässä, eli sivut on kiilotettu tasaiseksi. Edessä on, ei ole täysin kiiltävä, vähän tuommoinen harjattu beseli ympärillä. Todella kevyt kello. Tässä ei varmaan niin kuin rautaa ole liikaa käytetty.
Näkyykin sisältä, että tullut muovinen koneiston kehys. Todennäköisesti kohtuu ohut rungoltaan, koska on näin kevyt. Rannekkeen solki on ehkä vähän tämmöinen, itselle tulee kasari mieleen. Voisi olla vähän kulmikkaampi, turhan pyöristetty ja ehkä leveä omaa makuun. Jotenkin kasari-ysärifiilistä aika vahvasti tulee. Vois pienellä designilla tehdä huomattavasti modernimman ulkonäön tällä. Mutta itse asiassa ei voisi olla huomattavasti huonompikin kello, mitä 25 eurolla saa. Ainakin näin ensivaikutelma. Päivämäärä ei ole välttämättä ihan keskitetty. On hieman epäkesko. Kokeillaan. Päivämäärä vaihtuu. Okei, eli sekuntiviisari pysähtyy. Tämä on hacking koneisto. Pystytään pysäyttämään sekuntiviisari. Päivämäärä rupeaa vaihtumaan tuolla ennen jo kello 12. 12 sen näköjään napsahtaa paikalle. On myös hand winding, hack and hand winding on vedettävä kello. Oxtin merkkinen malli on 620028. Näyttää olevan, ei ole kierre takakansi, vaan tuommoinen snapback. Tuolla näkyy lovetus. Eli vedenpitävyyttä 3 paaria. Käytännössä ei vedenpitävä. Roiskeita enintään. Teräsrunko, 22 kiveä. Kellotaulu, en tiedä näkeekö tästä, mutta niin kellotaulu on vähän tuommoinen niin kuin vähän niin kuin vasaralakka, pikkuinen rösöne maalattu. Tämmöiseksi tyyliin Field Watch-tyyliseksi ihan omalla tapaa jees. Ei nyt mikään tyylinäyte eikä herätä kyllä ihastusta suuntaan eikä toiseen, mutta toisaalta 25 euroa, niin ei. En tiedä, voiko enempää odottaa. Pitää vähän seurata, kuinka tämä koneisto toimii ja pysyykö tämä ajassa. Kokeillaan pranteensa. Okei, eli tässä tämä on nyt mun 7-18 senttisessä ranteessa. Ja itse asiassa istuvuus on yllättävän hyvä. Ranneke tuntuu yllättävän mukavalta. Ei mikään tosi kova eikä pehmeä, varmaan tästä vähän notkistuu. Tietenkin kestävyys ei välttämättä näissä halvoissa rannekkeissa ole mikään erikoinen. Ja kuten sanoin, niin tämä solki voisi olla vähän modernimmin, kulmikkaammin muotoiltu ainakin omaan mieltymykseen. Väri ja tuntuma rannekkeessa on kuitenkin ihan hyvä. Lugiväli voisi olla pikkusen pienempi. Näköjään tasa 50 milliä. Ehkä joku 48 olisi paremmin omaa ranteeseen istuva. Alkaa olla siinä ylärajalla. Samaten, koska kyse ei ole mistään sukelluskellosta eikä tällaista, missä on vartavasten tarkoitus olla paksuutta, niin pari milliä paksuudesta pois tekisi istuvuuteen huomattavasti lisää. Nyt on ehkä hieman tämmöinen mohlon oloinen ranteessa. Mutta ei missään nimessä ihan mahdoton. Okei, ei tässä varmaan sen kummempaa. Pitää vähän seurata tämän toimintaa ja palata vaikka toisella videolla sitten, että mitä ajatuksia tämä on herättänyt. Onko tätä tullut piettyä ranteessa vai ei? Moro!